22 000 kappaletta. Ja siellä yritämme kertoa, mitä tämä monikulttuurisuus merkitsee. Suomihan tulee muuttumaan lähivuosien aikana. Siinä mielessä, että maahamme tulee muuttamaan ehkä noin 100 000, 150 000, emme tiedä tarkalleen, maahanmuuttajaa, työperäistä, niin sanottua työperäistä perheistä maahanmuuttoa. Ja tämä tulee muuttamaan yhteiskuntamme. Ja siltä varalta, ja sen niin kuin hyväksi, me yritämme niin kuin valmentaa nuoria kohtaamaan tämän uuden niin kuin Suomen. Tämä ilmeisesti ei pelkästään liity maahanmuuttoon, vaan myöskin yleisesti erilaisuuden ymmärtämiseen. Joo, se on ihan totta, että siinä käsitellään myös vammaisia ja niihin suhtautumista tämmöisiin erilaisella tavalla seksuaalisesti suuntautuneisiin. Sitten siis kaikkiin tällaisiin, jotka yleensä niin kuin poikkeaa meidän mielestämme normaalisesti. Yleensä sitten pohditaan, että mikä on erilainen ja kuka on erilainen ja onko yleensä tarpeellista lokeroida ihmiset erilaisiin tämmöisiin lokeroihin. Toisaalta meitä on niin monen, että ehkä se pitäisi olla niin päin, että mikä on normaalia yleensä. Niin, ja ehkä me kaikki olemme normaalia, ja loppujen lopuksihan kysymyksessähän on ihmisistä. Mutta miksi erilaisuus välillä on niin vaikea hyväksyä? No, me olemme niin kuin pohdinneet sitä erityisesti nuorten osalta, että miksi on vaikeata hyväksyä niin kuin erilaisuutta ja maahanmuuttajia tässä tapauksessa. Valitettavasti on niin, että nuorten keskuudessa vallitsee aika paljon ennakkoluuloja. Ainoastaan 35% nuorista, koulunuorista, hyväksyy maahanmuuton, niin kuin, että on tulossa uusia niin kuin, kansalaisia tähän maahan. Lopuilla niin kuin, on niin kuin, jonkinasteiset niin kuin ennakkoluulot tätä kohtaan, ja siihen haluamme vaikuttaa. Raila Pirinen, miten tämä näkyy koulussa? Kuinka suvaitsevaisia oppilaat ovat, tai suvaitsemattomia? No, kyllähän oppilaat periaatteessa sitten, kun ovat tutustuneet, niin tulevat suvaitsevaisemmaksi, kun esimerkiksi luokkaan tulee erilainen maahanmuuttaja, vammainen tai jollakin tavalla muulla heistä poikkeavalla tavalla käyttäytyvä nuori. Mutta alussa, kun tiedon puute ja tämmöinen outous niin tekee nuorista kyräilevän, eli tavallaan pelko siitä, kun ei ole oma identiteettikään vielä kovin vahva, niin sitten pitäisi vielä hyväksyä joku toinen, joka on täysin erilainen kuin esimerkiksi hän itse. Mutta kyllä minä uskon sitä, että nuorten asenteet niin kuin heijastavat hyvin pitkälle sitä, mitä yhteiskunnassa yleensä ajatellaan, eli nuorethan ovat peilikuva. No, onko teidän koulussanne esimerkiksi maahanmuuttajia tai muuten ihmisiä, jotka tarvitsisivat erityisen paljon suvaitsevaisuutta? No, kyllähän meillä on maahanmuuttajia on ehkä vähemmän kuin yleensä helsinkiläisessä tai itä-helsinkiläisessä koulussa, mutta on jonkun verran ja enenevässä määrin tulee vuosi vuodelta lisää. Ja sitten on meillä näitä muitakin etnisiä vähemmistöjä, kuten romaneja ja kaikkia näitä. Ja ehkä myös niin kuin vammaisia, että se ehkä nuorelta niin kuin vaaditaan enemmän semmoista sietämistä ja oikeastaan mitä pitäisi olla meillä kaikilla ihmisillä. Minusta niin kuin nuorisoa ryhmänä ei pitäisi syyllistää niin kuin liikaa myöskään, vaikka nämä asenteet todella ovat olemassa. Voidaan myöskin eritellä sillä tavalla, että tytöt suhtautuvat suvaitsevammin kuin pojat, jos näin halutaan sanoa. Ja sitten tämä sosioekonominen tausta, siis jos tulee niin kuin hyvästä perheestä niin sanoakseni, jolla on, niin kuin on tuota asenteet kunnossa, ihan viitaten siihen, mitä sinä sanoit, niin todennäköisyys, että nuorella on avoin mieli on suurempi kuin jos tulee kouluttamattomasta perheestä. Ja sitten on myöskin valitettavasti alueellisia eroja niin kuin tähän suhtautumiseen. Minä vetoan nyt tähän vuoden 2005 nuorisobarometrin, missä nämä asiat on tutkittu. Ja siinä tuli jonkin verran johtolankoja, mutta voiko sanoa, mistä suvaitsemattomuus tulee tai mistä esimerkiksi ulkomaalaisvastaiset asenteet tulevat? Minä lähden siitä, että se tulee, aivan kuten sinä sanoit, niin kuin nuorten, sanoisiko, epävarmuudesta. Ja tämä on tuntematon asia, siis nämä sanoisiko, epäluulot ja ennakkoluulot tulevat, kuten sanottiin jo, perheen kautta, taustan kautta. Ja sitten tämä suuri tuntemattomuus, mitä tämä merkitsee meillä lähi ympäristölle, ja ei tiedetä, mitä maahanmuutto sinänsä tulee merkitsemään pitkällä tähtäimellä. No, tämä esite jaetaan kouluihin, mutta miten tämä esimerkiksi teidän koulussa nyt sitten alkaa näkyä? No,
sitä on tietysti vaikea sanoa, että meillä on muutama opettaja, jotka ollaan oltu tekemässä opettajan materiaalia tähän, niin ollaan luvattu olla tämmöinen pilottikoulusta, tai pilottityönä tehdä joitakin tämmöisiä harjoituksia, ja aiotaan kyllä sitten keskustella, ottaa esille esimerkiksi oppilashuoltoryhmässä luokanohjaajan kanssa, että miten tätä voisi esimerkiksi luokanohjaajan tuokiossa käyttää. Esimerkiksi silloin, jos luokassa on, esiintyy suvaitsemattomuutta, tulee uusi oppilas uudesta erilaisesta kulttuurista. Koska tässähän on, miten varmistaa, että ei tässä käy näin? No en minä usko, ja minä uskon siihen, että kun näistä asioista, suvaitsevaisuudesta ja erilaisuuden hyväksymisestä, niin keskustellaan nuorten kanssa, niin nuoret sitten valistavat vanhempiaan, koska mä uskon siihen, että nuorissa on tämmöistä potentiaalia. Ja jos mä saan jatkaa tähän äskeiseen puheenvuoroon vielä sitä, että se on ihan totta, mitä Stenbeck sanoi, mutta siihen lisäisin vielä, että meillähän on yhteiskunnassa ajatellaan, meillä on ikään kuin kaksi totuutta. Meillä on julkinen totuus, että me puhutaan siitä, että pitää hyväksyä, pitää olla suvaitsevainen, pitää niin kuin sietää erilaisuutta, mutta kuitenkin meillä on myös tämä toinen totuus, että jos esimerkiksi puhutaan kuitenkin tällaisesta valikoivasta maahanmuutosta, työelämässä esimerkiksi entisen narkomaanin on hirveän vaikea työllistyä. Että jos oikein karkeasti sanoo, niin pitää olla terve ja valkoinen, jotta työllistyy. Eli nämä kaksi totuutta, ja kyllähän nuoret sitten aistii ja tuntee tämän, että mikä on se todellisuus. Eli ehkä tämä on niin kuin, pitäisi oikeastaan niin kuin laajempia yhteiskuntarakenteita ravistaa. Meni sitten poliitikkojen puolelle. Kyllä tämä on totta, ja, mutta kuten huomautit, niin nyt tärkeintä on, että opettajat omaksuvat tämän niin kuin tarjotun materiaalin ja todella niin kuin ottavat sen huomioon. Kouluihin virtaa kaikenlaista materiaalia tänä päivänä, että vaara on tietenkin olemassa, mutta jo siis tulevaisuuden kannalta me näemme, mitä on tapahtunut Ranskassa ja myöskin muissa Pohjoismaissa, kun asenteet eivät ole olleet valmiita kohtaamaan tulevaisuutta. Ja nyt me yritämme niin kuin tarjota tällaisen mahdollisuuden valmentua niin kuin tulevaisuuteen ja nuorille, että nuorilla olisi niin kuin, sanoisiko, tällainen niin kuin asenteellinen mahdollisuus kohdata uutta yhteiskuntaa. Siis onko niin, että jos tässä ei kunnolla valmistautua, niin edessä on joku tällainen Pariisin mellakoinen tyyppinen tilanne, se on aika vähän raju ennustus. No ei varmaan ihan sitä, mutta mä oon ihan samaa mieltä Stenbeckin kanssa, että näistä asioista pitää keskustella, kun nuoret on kuitenkin valmiita ottamaan ja omaksumaan, kun heidän kanssaan perustellusti keskustelee. Sitten toisaalta niin myös rohkaisee nuoria kyseenalaistamaan nyt vallitsevia kovia arvoja, koska heissään tämä potentiaali on ja heillä on valtit käsissä. He pystyvät muuttamaan tätä yhteiskuntaa suvaitsevammaksi ja paremmaksi asuinsijaksi kaikille ihmisille. Meillä on myöskin edes hyvin vahva yhteiskunnallinen intressi tähän, että keskustelin erään suuren kauppaketjun toimitusjohtajan kanssa ja hänellä oli huoli, niin työpaikalla työkaverit eivät pysty ottamaan vastaan tai kohtaamaan maahanmuuttajia. Siellä asenteet niin kuin eivät ole niin kuin niin kehittyneet, että ja työnantaja tarvitsee näitä maahanmuuttajia. Ja näin tulee tapahtumaan, niin jos syntyy ristiriitoja työpaikalla, se ei ole niin kuin yhteiskunnan kannalta tai työyhteisön kannalta hyvä, vaan kaikki joudumme oppimaan, että asennoitumaan niin kuin uudella tavalla. Tässä sanottiin jo aikaisemmin, että tässä pyritään tekemään valistustyötä sinne vanhempien suuntaan. Siis onko tämä ikäryhmä, miksi tämä ikäryhmä sitten juuri on valittu tähän? No minä uskon, että nuoret kyllä ovat hyviä valistajia sitten, kun he ovat itse sisäistäneet ja ovat itse varmasti sitä mieltä, että erilaisuus on rikkaus ja jokaisella ihmisellä, riippumatta ihon väristä tai mistään muustakaan, niin on oikeus niin kuin olla Suomessa maailmassa ja ihmisten niin kuin ulkomuoto ei määrää sitä, millaisesta ihmisestä on kysymys. Mä voisin kanssa tähän jatkaa vielä yhden esimerkin, yksi työharjoittelussa oleva poika, kun häneltä kysyin, että mikä oli niin kuin ikävintä tai siis työharjoittelussa, niin oli ollut se, että kun siinä työpaikassa maahanmuuttajiin suhtauduttiin niin negatiivisesti, ja hän sanoi, että kun heidän nuorten keskuudessa se ei enää ajatella sillä tavalla. Te ensisijaisesti ajattelette lapsia ja nuoria, mutta ilmeisesti tätä työtä pitäisi tehdä aika monella eri paikalla. Totta, mutta nuorilla on parhaimmat mahdollisuudet omaksua niin kuin uudet asenteet. Se on vähän vaikeampi sitten, se on niin kuin kielen oppiminen, se menee helpommin niin kuin nuorena. Ja asenteiden omaksuminen niin kuin tapahtuu helpommin niin kuin nuorena. Ja meidän pitää, niin kuin, tämä siis suuri maahanmuuttovirta, se ei nyt tapahdu hetkessä, vaan se on lähimmän 10-15 vuoden aikana tapahtunut. Kiitoksia ja menestystä tähän työhön. Kiitos.